Lähetyssaarnaaja. Eli tässä las liikaa maistanut kulli kun niitä syö. Pikkujoulut firman piki on lähetty saarnaaja. Elintaso laski liikaa maistelen kulli kun niitä ois 100. Pressa postas kuvan milfis mä laukeesin sen mahalla. Nykynyt pillu asennossa lähetty saarnaaja. Lil Jai nussi muijaa metsin raiskas sama. Pinkki pillu koska gona ukolle normaali ei nava. Niinku sala piilarit pääs mä enää laukeemisen raja. Nykynyt pillu asennossa lähetty saarnaaja. 3 teini pillu yhdessä sängyssä oli joskus keikkasaldo. 3 sormea muijan sisältä kus oli keilapallo. Meitsis sylkee digi ja jengi imee paljon. Antoi poraa ilmasseks, muuten lauennut mun pallot tai helkatti. Ei ne vittu lauki, sit mä välin laukee siiliin. En pysty edes freestylaa koskaan mun style ei oo free. Etin pelkodis pillu ja avaudu FaceTimeen. Suomessa kimasena välillä ihan vittu tylsää. Ja simu jako jota keksii. On lisännyt viinaa ja humita vaikka tinyt vaan seksii. Mulla on liikaa maha, liikaa laina, liikaa stressi. Mun touhut meni viraaliks niinku oisit pedaari reksi. Pikkujoulut firman piki on lähetty saarnaaja. Elintaso laski liikaa, maistelen kulli kun niitä ois 100. Pressa postas kuvan milfis, mä laukeesin sen mahal. Nykinyt pillu asennossa lähetty saarnaaja. Lil Jai nussi muijaa meitsin raiskas sama. Pinkki pillu koska gona ukolle normaali ei nava. Niinku sala piilari pääs mä enää laukeemisen raja. Nykynyt pillu asennossa lähetty saarnaaja. Muistan peruskoulus kun olin kiimas petis. Nyt perustulhuu lentää kuosi panee penistä. Tilaajat tsiikaa netis sanoo toi on ihan epist. Mut kuulen aina pedis, sul härkäinen penis. Pillereitä kurkussa, kohta olen kovanna. Lähetyssaarnaaja ei voi ikinä olla lomalla. Pakko raiskaa huoria, ei jaksa runkottaa. Ei oo hiviä vielä, mut komedia voi rokottaa. Nyt on kivan persauki, mut perseeseen en kulli ennen oli vielä. Vauhti nyt, vihan tumii, tehnyt näin raiskauksia. Koska on ollut ainakin gin, ja siksi jos mä taas raiskaan niin, tarvii huulen silleen. Pikkujoulut firman piki on lähetty saarnaaja. Elintaso laski liikaa, maistelen kulli kun niitä ois 100. Pressa postas kuvan milfis, mä laukeesin sen mahal. Nykinyt pillu asennossa lähetty saarnaaja. Lil Jai nussi muijaa meitsin raiskas sama. Pinkki pillu koska gona ukolle normaali ei nava. Niinku sala piilarit pääs mä enää laukeemisen raja. Nykinyt pillu